Moro! Mulle tuli tänään yksi kitara huoltoon, niin mä ajattelin näyttää tässä samalla, että miten mä teen sellaisen 50-luvun tyylisen stratokytkennän. Siis vaihdan kaikki potikat tonne konkkaan ja sitten katsotaan, jos tarvii jotain muuta vaihtaa. Joo, nyt päästään purkamaan. Mä taidan koittaa ottaa ehjänä koko setin irti ja tehdä sit uudestaan niin sanotusti kokonaan, niin on ehjänä otettu irti. Tänne tuonne sivuun otetaan täältä. Tehdään niin sanotusti periodikorektisti kangaspäyhteisestä johdosta. Sitten mulla pitäisi olla täällä jossain. Siellä. Minne mä oon sen laittanut tän? Täällä on tämmönen Tube Amp Doctorin niin sanottu sinappikonkka. Käytetään se. Joudutaan laittamaan tonne jotain toiset mutterit tonne väliin. Nämähän on siis vähän hankala, kun nämä on tuumakokoisella kierteellä, näihin ei ihan kaikki käy. Emme kalliita olisi, jos niitä koskaan muistaisi tilata. Samalla kun ottaa noita potikoita. Ainakin 2/3. Tosiaan nämä on CTS:n 250 kiloset, mitkä tähän nyt tulee. Parasta, mitä rahalla mun mielestä saa. Suosittelen. Siitä vielä 3. Ei kannata kiristää liian tiukkaa. Sillä sopivasti. Mä voisin tässä välissä selittää, että mun kytkennän mikkivalitsimelta tulee johto keskimikiltä taaemmalle tonne potikalle, josta se sitten kuuma signaali johtuu tän konkan läpi maahan, joka siis leikkaa sitten niitä korkeita taajuuksia. Ajatus sama täällä, että kallamikiltä tulee sitten tänne, josta se sitten tätä kautta menee tänne. Eli ne molemmat potikat käyttää tätä ja sitten me tähän lisätään vielä tää johto tähän väliin, josta siis saadaan tallamikillekin tää keskimikin tone käyttöön ja sitten täältä tulee sitten se kuuma signaali volumepotikalle, jossa se leikkaa siitäkin sitä signaalia sitten maahan, mikä tekee sen, että se volume siinä laskee. Ja tosiaan mikkien tulee tähän ja siitä sitten tonne tallalle maadotuskaapeli ja sitten jakkiliittimelle. Eli se olisi niin kuin se ajatus tässä. Vois vähän näitä mä aloitan näistä mikkien maadotuksista.
Tosiaan tää on nyt lisätään tuohon tallamikkiin toi tonesäädin yhdistämällä nämä kaksi jalkaa tuosta kytkimestä. Asetellaan tää konkka paikalleen. Sitten vielä laitellaan toi mikkivalitsimelta tonne ulospäin menevä. Tehdään tähän maadotus näille kuntoon. Se olisi mun näkemyksen mukaan siinä. Se oli varmaan sitten siinä. Katsotaan, jos saatat jotain soittotestiä, mutta toivottavasti opitte jotain. Morjes!